No heippa vaan kaikki Jepetube-seuraajat. Hei, tänään me päästään tsekittämään, että millaista se mun vapaa-aika oikein on. No mutta hyvää päivää. Nyt on tullut aika laittaa haalarit juhlakuntoon, koska tällä viikolla on luvassa kahdenlaista tapahtumaa. Ekana on taideakatemialaisten järjestämä alkoholiton kaakaoilta, johon on menossa hengailemaan kavereiden kanssa. Ja sitten sen jälkeen on poikkarit, eli poikkitieteelliset bileet. Ja siellä on ystävänpäiväteema. Niin tästä on tulossa hauska viikko. No joo, mun vapaa-aika ehkä vähän poikkee semmosesta yleisestä perusopiskelijaelämä vapaa-ajasta tai opiskelijaelämästä, että mähän on ihan töissä käyvää, että mä ehdin oikein semmoista opiskelijaelämää viettää, kun mä tätä monimuotona opiskelen. Mutta kumminkin, hei, tänään lähdetään kolme mun työkaverin kanssa leffaa, mennään katsomaan Saapasjalka kissa ja Viimeinen toivomus. Vasta leffat oikeesti yhti parhaimpia elokuvia, mitä tehdään. Se on fakta. Mä oon myös ehdottomasti sitä mieltä, että meillä taideakatemialaisilla on koko Suomen hienoimmat hallerit, koska meillä on siis kaikilla samanlaiset ja ne on tämmöset turkoosit eestä ja mustat takaa. Niin näitä hienompia ei kyllä löydy. Jaahas, sit ollaan saavuttu pelipaikoille Turkuun. Käydään tossa vähän Sweet Surprisesin kautta myös pikku namupussukka ja katsotaan, missä noin työkaveri olis, että päästään tonne itse leffaankin. Nyt on siis lauantai, mikä tarkoittaa sitä, että on aika unohtaa opiskelija-identiteetti muutamaksi päiväksi ja ottaa ihan vaan rennosti. Koska mun opinnothan on siis luovaa työskentelyä 247, niin mä pyrin pitämään mun viikonloput tosi vapaina, vietän paljon aikaa ihan vaan itekseni. Ja niin kuin välillä on jopa ihan hyvä tylsistyä, jotta pystyisi sit olemaan luova silloin, kun pitää olla luova. Ja tänään mun on tarkoitus kohta lähteä syömään mun kaverin kanssa Assarin ulkolle. Ja sit me mennään siitä kaupungille vähän kierteleen kirppiksiä. Eli rento päivä tänäänkin siis luvassa. Sitten on namipussukka saatu haettua ja Fiikinohan ei saa viedä omia eväitä, että katsotaan kuinka meidän käy, että päästään. Saadaanko me meidän nannat sisälle? Mä voin näyttää se opiskelijakortti. Joo. Mission completed. Leffa on nyt katsottu ja se oli ihan törkeä hyvä. Siis en olisi uskonut, että on noin hyvä. Oli ihan sika hyvä tarina ja oli kyllä hyvin tehty. Yllättävän jännittävä niin kuin lasten elokuvaksi. Miten mä välttämättä ehkä omaan muksuuni niin veisi noin jännittävä elokuva kattoo. Ja nannat saatiin sisälle ja kaikki ok. Mä lähden tästä ajelemaan kotiin päin ja iltatoimille ja siitä sitten nukkumaan päin. Katsotaan mitä muuta vapaa-ajan touhuu me musta vielä keksitään. Welcome to my crib. Okei, nyt on mun vuoro. Päivä on sama, lokaatio on eri. Mä teleporttasin tässä välissä ystäväni Samin perheen mökille. Mökkivaatteet on vaihdettu ja rentoutuminen voi jatkua. Aivan loistavaa. Ohjelmassa on siis rentoutumista. Vapaa-ajan meiningit jatkuu. Mä oon nyt tullut myllyyn. Mun pitäis mennä yhden mun kaverin kanssa syömään. Ja itse asiassa mä olin just eilen vai edellispäivä yhden toisen kaverin kanssa syömässä. Me mentiin Hämeenlinnaan asti Miller's PP, kuhun se on mun yksi lemppari tommosia niinku smokeri-ravintolamestoja. Kannattaa käydä, jos Hämeenlinnassa liikut, niin siellä. Mut nyt olisi tarkoitus kierrellä vähän kauppoja ja sosiaalisoitua taas kavereiden kanssa. Et kyllä mun vapaa-ajasta niinku semmonen, mitä vapaa-aikaa mulla sit on, et ei sitäkään niinku mitenkään liian paljon, niin kyllä se tulee vietettyä melkein kavereiden kanssa sit lähes aina. Jotenkin sosiaalisoituu jollakin tapaa. Mut hei, mä menen tonne syömään ja kiertelen noita kauppoja, niin katsotaan taas seuraava jakson merkeissä. Se on moro!